ja Sir Josephin kuin veljen tapaamisesta. Te pidätte varmasti toisistanne, niin hän olisi sanonut. Sir Joseph keittäisi kahvit ja he tekisivät pitkän kävelyretken vuorille lumipyryssä. Kävelisivät uuvuksiin asti maailman reunalle. Ja kerta toisensa jälkeen hän saapui päärautatieasemalle, kun katuvalotkaan eivät vielä olleet syttyneet. Astui junasta tehtaan työläisten kanssa. Tämä oli hänen työnsä, hänen ristinsä. Ja hän oli yhtä tyyni kuin nuo miehet siniharmaissaan. He tiesivät jo, mitä oli tulossa. He odottivat myrskyä niin kuin hänkin. Ilmoitustaululla pyörivät numerot ja kirjaimet järjestäytyivät 5 minuutin välein uusiin konstellaatioihin, niin kuin tähtitaivassa. Mutta siellä ei ollut vielä tietoa hänen junastaan. Lopulta sanat järjestyivät seinällä kuin ilmestyksessä. Kansainvälinen kaukojuna Berliin Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Bad Schandau, Detzin, Ustinad Labem, Praha Holešovice, Praha Hlavni Nadraži, Ankunft Přijezd 6.55. Ja pian sen toistivat keinomat kuulutukset, joiden tahdissa hän käveli laiturilla edestakaisin. Samalla laiturilla 3, jolle he olivat tulleet Aljan kanssa Berliinistä. Ja näin jatkuisi maailman loppuun asti. Aamun ensimmäinen juna. Hän jäi istumaan. Sytytti tupakan. Penkeillä nukkujat vaihtuivat, sämpylä- ja lehdenmyyjät tulivat kärryineen, mustalaislapset pyysivät rahaa. Hän olisi antanut vaikka vaatteet päätään, mutta rahaa hänellä ei ollut. Yksi katuvalosta syttyi ja sammui, ja siitä hän tiesi. Olet tulossa. Olet kohta tässä. Tuoksut Berliinin kaduille, koksille ja kastanjalle ja poppelille, ja päähän on takkisi poimuissa Moskovaakin, ja minä olen sinun sylissäsi, pääpaitaasi vasten, ja tunnen, kuinka sinulla on sydän, rintakehä, vatsa, lantio. Kaikki tässä minua vasten. Hengität minun hengitystäni, eikä niissä ole eroa. Ja näin he puhuisivat vain. Koko syksyn en ole voinut kirjoittaa aamuisin. Koko syksyn olen odottanut sinua. Et voinut olla tulematta, hän sanoisi. Sinä et uskaltanut tulla minun luokseni, Boris vastaisi. Olisit voinut keksiä syyn, että sinulla on Berliinissä joku kuoleva sukulainen tai jotakin muuta. Kyllä sellaisesta viisumi myönnetään. Minä odotin, että olisit tullut. Et kai sinä pelkää minua. Jos olisin tullut, hän vastaisi. Minun olisi ollut myönnettävä koko surulle. Surulleni, sillä sinä olet minun suruni peili. Sinä olet liian lähellä minua. En osaa kätkeä mitään. Näin hän sanoisi. Sillä Borikselle hän voisi sanoa kaiken. Kaiken sen, mitä hän ei voisi sanoa kenellekään muulle. Entä nyt? Entä nyt? Enkö minä muka nyt näe suruasi? Tunne sinua läpikotaisin. Näin he puhuisivat, ilman alkua, ilman loppua. Sillä kaikki on alkanut jo kauan sitten, ollut käynnissä aina.